retki on alkanut. Mä aion mennä vaeltamaan Fuju-vuorille täällä Japanissa. Vain olla teltalla 3 yötä ja sieltä käsin huiputtaa niitä vuoria, mitä siinä ympärillä on. Tervetuloa mukaan! Tuolta luontokeskukselta sinne telttapaikalle joku 2 tunnin kävelymatka. Mä oon ihan hiestä värkä. Mä kyselin tuolla luontokeskuksessa vähän, että mistä mun pitää aloittaa tää reitti, että missä lähtee. Täällä on kaikki kyltit just japaniksi, että pitää opetella ne reittien nimet niin kuin niillä kanjeilla. Mä tos kerran jo kaaduin tuolla polulla, kun mulla heiluu tuolla tommonen ruokakassi, kun mulla ei mahtunut rinkkaan kaikki kamat. Tuolla näkyy joku mökki ja 1 teltta. Mä en ihan varma, onko se mihin mä oon menossa. Täällä näyttää, että on aika tällai isot tiet, hyvin merkityt reitit noille eri huipuille. Tää rupes vähän sataa, mutta täällä on ihana tämmönen sumu. Asioita, mitä tähän mennessä on tajunnut unohtaneeni kotiin on pipohanskat, otsalamppu, koska täällä tulee joskus 6:30 pimeä. Vessatsekki. Japanese style toilet. Tuolla oli ihan mahtava autiotupa. Tommonen, mihin mahtuu varmaan siis 10 ihmisiä. 30-40. Ja vettä. Mä kyselin tuolta mökiltä, tai siis tuolta, siellä on semmonen vähän niinku hotelli tyyppinen, ei nyt mikään hieno hotelli, mutta siis semmonen majapaikka. Telttapaikka, siellä on ollut 800 jeniä, mutta toi telttapaikka, minkä mä jo löysin, niin se on kuulemma ilmanen, niin mä nyt ajattelin sinne mennä. Tai miksei siihen autiotupaan. Kuulemma vesi on juomakelpoista ja näin, niin tuolla on sit onsen myöskin, eli siis kuuma lähde, missä pääsee kylpemään. Tän pitäisi antaa vartin hautua täällä pussukassa. Aika kauan. Tuolla autiotuvassa kuhisi semmosia leppäkerttuja, missä oli niinku musta kuori ja sit punaiset pisteet molemmilla puolilla. Mä rupesin miettimään, että kun ei täällä tiedä mitä noi kaikki hyönteiset, onko ne myrkyllisiä tai jotain, niin semmonen vielä kiemurtelee mun nenää siinä keskellä yötä, niin mä menen tonne telttaan kuitenkin. Siis heti kun mä pistän tän teltan pystyyn, niin mulla tulee niin Suomi mieleen. Viimeis kun mä nukuin tässä teltassa, niin mä jäädyin ihan jääkalikaksi, kun tulikin yhtäkkiä pakkasta, vaikka ei olisi pitänyt. Ja sitten tää oli jäätynyt tää teltta niin kuin ihan semmoiseen jäähileeseen. Se oli vähän inhottavaa. Kello on nyt jotain 2:30. Vuorten huiput on ihan sumussa. Kartan mukaan kaikki reitit, mitä täällä menee noille vuorille, niin ne kestää noin 2 tuntia suuntaansa. Tai siis varmaan ylös, alas sit vähän vähemmän. Ei oo enää valosaa nyt niin paljon, että kerkeis mihinkään. Mutta huomenna toivottavasti on kirkas sää. Tää luonto on täällä kyllä yllättävän samanlaista kuin Suomessa. Okei, vähän ehkä enemmän voisi olla havumetsää kuin lehtimetsää, mutta muuten mä voisin ihan hyvin olla tällä hetkellä käsivarressa tai kevolla.
Nyt on se niin. Ihanaa. Aamupalaksi on riisiä, kahvia ja tonnikalaa. Täällä on pari muuta mun lisäksi yötä. Se toinen teltta on vähän tuolla syrjäisemmässä. Tuolla niinku aukeamalla kohdalla, että se ei ole tässä joen vieressä. Mä rupesin miettimään, että mitäköhän ne muut aikoo tänään tehdä. Täällä tuli ihan hirveä sumu taas. Mä kävin kyselee tuolta mökiltä. Niin ilmeisesti tänään sataa koko päivän. Ja mä taidan sit huomenna lähteä huiputtaa noit vuoria. Tässä säässä ei kyllä onnistu. Mutta täällä on kyllä hienoa. Tänään on sit varmaan ohjelmassa teltassa makoilua, teltan katon tuijottelua, vähän suklaan syöntiä, vähän lintujen äänten kuuntelua. Ei sen kummempaa. Mä menen tänne. Täällä on kyllä mukavan lämmin. Ulkona olevan mittarin mukaan joku 11 astetta. Semmonen aamu. Joku ohikulkija tosta meni, niin mä kysyin säätä. Ja se sanoi, että 10 aikoihin paistaisi pelkästään aurinko koko loppupäivä. Mittarin mukaan on 6 astetta. On tää eri kuin se eilisen 12 astetta. Tää oli nyt eka kerta, kun mä ylipäätään näen noi vuoret tässä ympärillä. Aamupalaksi jälleen riisiä, tonnikalalla ja kahvia. Telttakin meinaa ihan jo lähteä tuolta koukuistansa. Tää on nyt paras sää, mitä tällä reissulla on saanut, niin mä lähden nyt vähän koittaa. Kiinnostaa myös päästä ihan pikkusen korkeammalle, jos siellä toimisi vaikka netti, niin pystyis kattoo vielä tarkistaa, että mikä tää säätiedotus on tänään ja huomenna. Ja myöskin laittaa viestiä ulkomaailmaan, että olen hengissä. 2 vesipulloa mukana. Mä otin nyt vaan tän olkalaukun ja sinne vähän evästä.
Ensimmäinen huippu saavutettu. Shirakuchi-dake. Tuo reitti oli aika mutainen, aika vaikeasti kuljettava, kun eilen oli satanut niin paljon. Nyt olisi tarkoitus mennä noita viereisiä huippuja tosta vähän tarkistelemaan. Meneeköhän se reitti tosta? Tossa on tommonen köysi. Vois kuvitella. Joo, siellä. Nyt mä oon Nakadakella. 1791 metriä. Tää taitaa olla tän vuoriston korkein huippu. Huippu jäi nyt pilvien peittoon. Ei mahda mitään. Ei jaksa nyt tän enempää täällä vartoa. Söi vähän tofupatukkaa ja mansikkatikkuja. Mä lähden nyt samaa reittiä takaspäin. Tuossa huipulla kävi yksi muu retkeilijä. Oli se varsinainen reissu sitten. Mä sain nähdä edes pikkusen maisemia siinä yhdessä välissä. Mä en nähnyt ketään muuta tuolla matkalla kuin sen yhden äijän siellä huipulla. Ei taida tää päivä olla ihan hirveän suosittu. Täällä sataa ilmeisesti joku 2500 mm vuodessa. Joo, mä ajattelin kysyä, että olisiko tuolla mökissä tänään tilaa, kun meinaa olla 3 astetta yöllä lämpötila. Se on vähän liian vähän noilla mun varusteilla. Välillä tuossa matkalla meni kyllä näkyvyys niin heikoksi, että ei nähnyt sillai yhtikäs mitään. Sen kyllä huomaa, että miten erilaiselta joku paikka näyttää silloin, kun ei ole näkyvyyttä. Että yhtäkkiä ei ole sillai mitään suuntavaista, että minne pitäisi mennä. Mulla oli tommonen appi, missä näkyy GPS ja reitit ja näin. Niin ei sillai mitään ongelmaa. Mä googlasin, että mikä se on se ötökkä, mitä siellä autiotuvassa oli, niin se on ilmeisesti Asian Lady Beetle, eli ihan vaan leppäkerttu, aasialainen leppäkerttu, mutta niitä on vaan niin monen värisiä, että niitä on niitä punaisia ja sitten on myös tommosia mustia ja kaikenlaisen värisiä. Niin ne on kyllä ihan harmittomia, että ne ei ole myrkyllisiä tai mitään, mutta niissä on se, että ne aika helposti jossain paikassa saattaa lisääntyä. Et jos mä nyt menisin sinne autiotupaan, niin musta tuntuu, että mä hankkisin sit mun kamojen mukana tonne meidän kämppään vielä jonkun leppäkerttu-invaasion. Kylmä yö tulossa. Kyllä sitä ollaan röytöisenä taas reissussa. Selvisin takas tänne leiriin. Huomenna uudestaan, jee! Joku lyhyempi toisaalta, koska 12 lähtee jo bussi. Tuolla on pari telttaa pystytetty tuohon tän mökin telttapaikoille. Mä tulin tänne mökkiin yöksi. Makso 7500 jeniä, eli noin 50 €. Täällä on tänään aika paljon porukkaa tullut. Ne ajattelee huomenna käydä huiputtamassa kanssa. Mä voisin vähän katsoa, mikä sää sit aamulla on, että jos näyttää hyvältä, niin mä lähden heti auringon nousun aikaan. Tää on tämmönen ihan perinteinen japanilainen huone, missä on tatamilattia, futoni, joka pitää itse kasata, ja tommonen lämmityslaite. Ja tietysti ohuet ikkunat ja seinät, niin että se lämmityslaite auttaa vaan hetkellisesti. Mut täällä on tommonen pikku keittiö, missä mä voin nyt vetää noin mun ruuat ja sitten mennä nukkumaan.
Täällä on muuten näkynyt pelkästään japanilaisia täällä koko paikassa. Täällä on myös melkein kaikki kyltit sun muut japaniksi. Tuohon mä menen nukkumaan. Hyvää yötä. Huomenta. Kello on 6 ja täällä on se sää, mitä mä oon koko ajan odottanut. Harmi vaan, että tänään on se päivä, kun mun pitää lähteä. Muistin ottaa mun vihkoon leiman tuolta. Täällä on semmosia juna-asemilla ja monissa muissakin paikoissa leimoja, mitä kerätään tommoseen omaan pikku vihkoon. Tuolla oli yksi mun lisäksi hereillä, niin mä sit kyselin siltä papparaiselta reittiä. Mä katsoin kartasta, että tässä on myös toinen reitti sinne aloituspisteelle. Eli sinne, mistä bussi lähtee. Mä ajattelin nyt mennä sitä kokeilemaan. Mä otin rinkan mukaan. Mä ajattelin siis joka tapauksessa lähteä tähän suuntaan, koska tässä on kaikista nopein väylä tonne vuorille ilman mitään ylimääräistä vaeltelua. Ja mä haluan nähdä näitä maisemia nyt, kun on näin hieno ilma. Mulla on vähän enemmän aikaa sitten, jos mä pääsenkin tätä kautta ihan sinne perille asti. Sugamori. Se taisi olla se, mihin mä oon menossa. Yes. Nyt mä oon tullut tämmöiselle aukeelle. Täällä näyttää vähän halti meiningeiltä. Toi reitti takas sinne lähtöpisteeseen menee ton kivikasan yli. Niin mä voisin käydä kattoo eka vähän tossa päällä, mihin toi reitti menee, että miltä siellä näyttää. Mä kävin vaan vähän tuolla tutkimassa reittiä ja tää on tilanne. Mä lähden nyt sit rinkkaselässä huiputtaan, kun mä pelottaa, että noi linnut repii sen palasiksi. Ajattelin nyt lähteä huiputtaan Mount Kuju, nimikkohuippu. Tuolta mä tulin noitten 3 huipun etupuolelta tuolta välistä. Tuolla on joku mökki. Vessat ilmeisesti. Ja Kujusan näkyy tossa. Kello on nyt 8:30. Mä laskeskelin, että jos mä lähden 9 tuolta huipulta alaspäin, niin mä kerkeen aivan hyvin takas siihen risteykseen jossain tunnissa. Ai että, ei enää pitkä matka huipulle. Oi vitsi. Täällä on muutamia nyt tullut vastaan retkeilijöitä. Olisinkohan mä 5 tai 6 ihmistä nähnyt.
Mut ei ihan kauheasti tähän säähän nähden. Kello on 8:40. Mä oon täällä Mount Kujun huipulla. Vihdoin! Oi. Tää on ihan mahtavaa. 3 kokonaispäivää mä oon odottanut. Huhhuh. Mä oon varmaan vähän punainen. Se johtuu siitä, että mä tulin aikamoisella röytönopeudelta tän ylös. Mä en oo toivottavasti palannut, mut lisätään kohta aurinkorasvaa. Mä oon niin onnellinen nyt. Oi. Oho, täällä on joku muukin. Mä en huomannut. Hehe. Täällä mä vaan kailutan. Tossa on toi 1786 metriä. Ei yhtä korkea kuin mun eilinen huippu, mutta tää on hienoa. Siis musta tuntuu, että jos mä sen eilisen perusteella olisin lähtenyt täältä, niin mä en olisi nähnyt mitään täällä. On kyllä nyt onnekas olo, kun ei oo pilvehattaraa. Tuolla näkyy Nakadaken huippu. Eli se, missä mä eilen kävin. Lähdön aika. Mä sain tuolla huipulla joltain niin söpön riisipussukan, minkä sä olit tehnyt siellä, kokannut siellä huipulla. Sillä oli siellä joku retkikeiti ja ajatellaan, että se oli raahannut niitä bambuleettiikin tänne ja miten kiltti, että sä antoi mulle siitä yhden. Se oli kyllä lihalla täytetty, mutta antaa mennä. Täällä on nyt ollut aika paljon porukkaa. Sanoisinko, että ehkä 10 ihmistä on, varmaan enemmänkin, tullut vastaan ja siellä huipulla oli jonkun verran ihmisiä. Niin täällä on hienoa, täällä on niin hienoa, wow! Tuolla ylhäällä savuaa, niin mä veikkaan, että siellä on kuumia lähteitä. Tuolla on myös joku mökki, varmaan autiotupa. Täällä olikin yllättävän paljon noita autiotupia. Mä en tiennyt, että täällä Japanissakin on näitä ilmaisia autiotupia. Mä oon luullut, että telttapaikoistakin joutuu maksaa, mutta näköjään täällä on sekä ilmaisia telttapaikkoja että ilmaisia autiotupia, mikä on kyllä ihan jees. En kyllä tiedä, ei ole ne autiotuvat vaikuttanut, tai ainakaan se autiotupa, missä mä kävin sisällä, ei ole vaikuttanut yhtä hyvältä kuin suomalaiset autiotuvat. Konnichiwa. Viimeiset vesitilkat. Matka jatkuu kohti bussipysäkkiä. Ei tekisi mieli lähteä. Tuolla häämöttää Jojabaru, eli bussipysäkki. Tässä on vielä vähän matkaa käppäilyä, tämmöistä tietä pitkin ja pikkusen polkua tossa kanssa. Mä oon perillä.
Tossa oli ravintola, mistä mä pääsin hakemaan vähän lounasta ja tossa oli kans tommonen retkikauppa. Niin mä palautin sinne mun tyhjän kaasupullon. Oli kyllä varsinainen reissu. Siis mä luulin aluksi, että tää jäisi ihan epäonnistuneeksi reissuksi. Sääolosuhteet ei ollut mikään parhaat noin 3 ekaa päivää. Sitten kun tämän päivän sää tuli, niin kyllä se vaan kulkaa. Se kun näkee tuolla kaikki huiput. Siis mun mielestä jopa se huippumaisemia parempikin oli se tasainen alue siinä välissä. Se hiekkainen alue, se oli niin maaginen jotenkin, varsinkin kun siellä oli yksin. Tuntui ihan siltä, että ei ole edes maapallolla, että on jossain kuussa. Ensimmäinen retkivideo on nyt kuvattu. Oli mun mielestä tosi hauskaa pitää tätä kameraa mukana ja kuvata kaikki hetkiä. Mulla on paljon haaveita ja ideoita liittyen retkeilyyn, joten lisää videoita on tulossa. Tilaa mun YouTube-kanava. Heippa!